Se on murjesta. Laitetaan taas sit autoa käymään ja valoja vähän päälle. Kello on 2:30 aamuyöstä. Pitäis sit päästä johonkin täältä kääntymään. Mä kiertän tuolta. 8 tuntia ja tuolla 9,5 tuntia. Eli nyt ei ihan kauheasti enää mitään viivästyksiä saisi tulla. Käänny oikealle. Käänny oikealle. Käänny vasemmalle. Jatketaan matkaa. Me ollaan pellossa tosissaan nyt. Tarkoituksena olisi sitten päästä sinne Norjan puolelle. Täällä on taas poliisit. Samaan aikaan. Eiköhän siinä on taas tapahtunut, kun ei siinä ole mitään autoa eikä mitään, mutta... Aja suoraan eteenpäin. Lähetään niinku painamaan. Tässä Kilpisjärvelle on 333. Matkalla 480, jos Kilpisjärvellä oli 333, niin ei ihan kauheasti pitkälle mennä Norjan puolelle kyllä. Sieppijärvelle saavuttiin nyt. Onkohan tähän jotain yllästä tai leviä mallinnettu, eikö me kolarin ohi no ainakin jää niin, mutta ei se, eihän se näy edes sinne. Ei mitään, unohtakaa. Taas siellä joku hajonnut. Nyt me tullaan sinne kolariin nimenomaan. Aja suoraan eteenpäin.
siitä tulisi Ruotsiin päässyt. Aja suoraan eteenpäin. Siellä olisi kyllä, jos olisi mennyt Norjassa sinne ainakin Stavangeria sinne, niin siellä oli niin järkyttävät mäet, että tämä olisi kyllä jo tällä kuormalla hyytynyt siellä. Se 75 kilsa olisi Muonioon. Mitäs noin joku, tuolla on mittaristossa on ylhäällä toi kellonaika. Ja sen vasemmalla puolella on 12.30. Ja sit on 6.21. 6.20 on tota noin meidän määränpäähän ja toi täytyy sit olla 12.26. Joo, eli se on sitten seuraavaan lepoaikaan. Tää onkin ihan kiva, että se näkyy tuolla suoraan. Mä tavallaan tykkään tästä mittaristosta kyllä niinku, mikä tässä on. Tämmönen aika nykyaikainen. Mutta tota noin, mä en tykkää tosta, että miten rujon näköinen toi kartta on. Mut se ei kyllä todennäköisesti joudu tästä autosta, vaan nyt jostain noista taustakarttamodeista. Mutta tota noin... ylinopeutta. Toi. Samaten mä en tykkää tän auton moottorin äänistä, en sit kyllä yhtään. Muutoinhan tää on ollut ihan kiva pehje silleen. Mitäs tästä keikasta muuten rahaa tullaan tienaamaan? 25 000. Me kohta aletaan saada sit maksettua jo noita ihan lainoja pois. Muonio sit lähestymään. Sielläkin aika paljon tuommoista tietä, mitä ei ole tullut kyllä ajeltua. Muonio löydetty. Jos Muonio talli. Lahdenranta oli siellä. Aja suoraan eteenpäin. Näitä nettoja tähän nyt on paljon. Eikö niitä ole Virossa vai missä niitä oikeasti on?
Aha, sitten täällä tulla Porovaara. Poronhoitoalue. Karesuvannalla on vielä 85 kilsaa ja Kilpisjärvellä oli... Oliko se nyt vajaa pari sataa? Metsäkrouppia, joo. Näköinen saha. Muonion saha tai jotain muuta. Sen verran yötön yö täällä on, ettei ei tarvi murehtia. Kyllä mistään valoista voisi vetää päiväajovaloilla koko matka. Olis tuolla poliisin kanssa. Poliisin kanssa kolari. Oli muuten hieno kohta. Vähän ehkä hirvittää nämä vauhdit, mutta Alojoen suu. Mikäännäköistä ohittamista täällä on aivan turha harkitakkaa. Toivottavasti toi kääntyy tuolta Enontekijön suuntaan. Enontekijö, kautokeino. Kilpisjärvi. Puolitoistasataa Kilpisjärvellä, joten sitten aletaan olla kyllä erittäin lähellä Norjan rajaa myöskin. Taas me saavutetaan tää. Kattakaa mitä tahtia tuolta tulee niinku autoa vastaan, et ei tässä oo mitään jakoa. Lähtee missään välissä mitään ohituksia kyllä hakemaan. Laitat tän kruisen vai sit tahon tasan 80, niin jospa se pysyis sopivan matkan päässä sitten, kun nyt on tosi yrittänyt silleen vähän ajaa ylinopeutta, niin aivan älytön määrä mun mielestä täällä on näitä autoja hajonnut tienposkeen ja ollut kolareita näin, niitä on ollut todella paljon jotenkin. Ei näköjään auta. Saisi nyt kääntyä johonkin. Kiitos.
nyt voisi lähteä liikkumaan jo. Tässä kiva aikaa menee, kun ei mennä mitään motaria niin jossain Saksassa, niin me oltais jo perillä. Että kyllä aika paljon hitaampaa ajamista täällä päin on. Aika nihkeä tää kiihtymään on kyllä näillä. Mä en muista yhtään mitä tästä tehoa. Mähän otin aika tehottoman auton kyllä. Jaha. Mahdutaanhan me. No noin 1,5 tuntia tässä pelivaraa, mutta tommosia kun tulee muutama, niin täällä voi kiire tulla. Siellä on vähän Lappimaisemaa. Alkaa tuommoista jo vähän lunta näkymään tuolla vuoren rinteillä. Alkaa selkeästi Norja lähestymään. Menee kyllä samalla tie todella mutkikkaaksi. Okei, eli nyt tullaan Kilpisjärvelle. Kilpisjärvi lienee aika nopeasti ohitettuna Suomen Norjan tulliasema. Siellä on joku näköjään tarkastuksessa. Tässä ei näköjään tämän kummempaa toimenpidettä olekaan, mennään vaan. Nyt me ollaan sit jo ilmeisesti Norjan puolella. Ehkä. Ei kyllä tullu vielä sitä kylttiä, että tervetuloa Norjaan, mutta ainakin luulen, että nyt me ollaan Norjan puolella jo. Koska se tulliasemakin siinä oli. Tässä muutamia auto kuluttanut. Ei, nyt tullaan vasta Norjan puolella. Ja
48,4. Nyt tullaan oikein kunnon mutka teille. Oliko se niin, että tässä ei edes ole hidastinta? Paljon toi jarry. On muuten aikamoinen tie. Ja luulen, että koko tää Norjan seutu tossa karttamodissa, niin tän tyyppistä vaikuttaa ainakin aika hyvältä. Liikenteen määrä on kyllä valtava. 100 metrin päästä käänny vasemmalle. Pohjolan liikenne. Vasemmalle. Kans tänne. Päästäisikö me mennä tässä samalla? Hätys sieltä. Narviikki. Battlefieldin mappi. Ympäristöt löytyy sit sieltä. Tässä muuta siinä on Tromsø. Ei oo ite ihan kauheesti tullut Norjas käytyä. Mä oon ihan pari kertaa käynyt silleen niinku muutaman tunnin visitillä, kun on ollut Lapissa reissulla. Ja on kyllä aivan julmetun kallis maa niinku ruokien suhteen esimerkiksi on kyllä todella kallis. Muistan kun mentiin tota noin vaimon ja lapsen kanssa pizzeriaan ja otettiin siinä niinku pizzat ja muistaakseni oli vielä niin, että oliko se jopa niin, että lapsella oli niinku vielä omat purkkiruokansa, että taisi olla kyllä, olikin niin. Eli 2 pizzaa ja 2 kokista, niin tota noin, se oli jonkun yli 40 euroa silloin. Ja sit käytiin jossain kaupassa hakee vähän jäätelöä jälkkäriksi, niin kattelin pakastealtaasta, kun semmonen grandiosa, niin ihan perus pakastepizza, niin 12 vai 13 euroa, että aivan hervaton hinta. Ei se Pohjolan liikenne nyt katos. Ajat ylinopeutta. 100 metrin päästä käänny vasemmalle. Narvikin suuntaan me mennään. Siellä menee Pohjolan liikenne. Siinä ehtis pari autoa tulee väliin. Käänny vasemmalle. Wow, hävittäjä vetää. En tiedä ehtisittekö sitä näkemään, mutta tuolla suoraan edessä meni tästä todella alhaalta hävittäjä. Mikäs se paikka, mihin me viedään? Viedäänkö me Narvikkiin sit? Niinku Setermoen. Komeat maisemat täällä, ei voi muuta sanoa. Ei
juurikaan tuohon 80 pystynyt kyllä kiihdyttämään, kun ei riitä potku tässä autossa. Muista tyheröä tossa vielä on. On luvassa kyllä. Ollaan ainakin kunnon vuoristomaisemis täällä. Millään voi vetää 80, ei toivoakaan. Nelkkytäkilsa olis enää matkaa. Tässä oli joku kaupunkikin välissä vielä. Siinä. Narvikin suuntaan tässä nyt edelleen jatketaan. Ardufoss. Aivan vieras paikka meikäläisellä. Ajat ylinopeutta. Etermoiniin 18 kilsaa. Se on ihan siellä keskustassa sitten toi firma. Mikäs firma se edes oli, mihin me vietiin? Frejaan. Kappas, tuollahan se näkyy, 49 litraa keskikulutus. On nyt noussut melkein litralla tässä Norjan puolella. Niin paljon tuommoista, että hidastetaan 50 ja kiihdytetään ja sit joutuu näissä mutkissakin hidastelemaan, niin ei tuu semmoista tasasta maantieajoa, niin on aika paljon tota. Pumppausta. Ja Freja on tossa oikealla puolella. Tossa. Olet saapunut kohteeseen. Pitäisikö se tohon väliin saada? Ei. Mitä hittoa? Minne tää vedetään? Mitä? Se katos koko lippu tosta. Mitä ihmettä? Mihin tää vedetään?
tonne taakse. Voi juman kautta. Miten se niinku edes teoriassa onnistuu, kun täällä on tällainen tää liikenne. Mä en muutenkaan tätä osaa pakittaa, niin... Se menee jo liikaa. Mä en tuu tätä saamaan tänne. En sit niinku ikinä. Niin, nyt se kääntyy liikaa vai? Saisin sen tohon, niin mä pystyisin ehkä vetää se suoraksi ja mennyt jonnekin, vaikka puskaitte läpi tai jonnekin. Älä nyt tööttää siellä, kun olet saatu näkemään, niin mulla on vähän nyt tilanne päällä. Mä en todellakaan osaa tällaisia vehkeä pakittaa. Kelpaako jo? Täytyykö mun olla niinku päällempänä? Sit siihen. Jos toi takimmainen kärry periaatteessa ihan ok linjassa. Se kelpas äkkiä käsijarru päälle. Nyt mä en kyllä ota mitään uutta, koska mä koitan niitä modeja. Tällainen narvikkiin asti menisi tuolta. Oho. Vardö on semmonen, missä mä oon käynyt. Siellä olisi kyllä kiva käydä. Verrattomasti täältä nyt jotain näitä käydään. Täältä voidaan käydä jossain Kautokeino, Karasjoki, ehkä jopa Suomen puolella Utsjoella voidaan käydä, mutta katsotaan, minkä näköistä keikkaa tuossa olisi tarjolla. Se voi olla, että joutuu ajamaan tonne. Jaha, vai kaatuuko koko peli tähän? Ei.
jälkeen joutuu ajamaan varmaan sinne Narvikkiin. Narvikkiin asti, tai oikeastaan tänne asti. Että saisi ton tuolta auki. Mahdollisesti joutuu käydä tuolla. Tässä sinne on matkaa. Sinnekin 250 kilsaa kuitenkin. Kuitenkin matkaa, niin ei mitään, mä tallentelen pelin tähän ja koitan ottaa sieltä ne yhdet modit pois, jos sais noit huoltoasemia noit paremmaksi, mutta ei siinä. Palaillaan taas seuraavilla videoilla. Se on nyt morjesta.